Mistä ajatus tähän sota- ja rakkausveistokseen syntyi alun perin? Sota- ja rakkausveistos pohjautuu mun isovanhempien väliseen kirjeenvaihtoon sodan aikana. Ja silloin ajattelin, että kun mä luin nämä kirjeet, että nämä ihmiskohtalot sodassa, että miten traagisia ne monesti ovat, niin ajattelin, että siitä voisi tehdä jonkunlaisen veistoksen. Selvä. No, tällä lottopatsalla on ollut monta vaihetta. Se alun perin oli suunniteltu Forssaan. Niin mitä ajattelet siitä, että tämä veistos näiden kaikkien vaiheiden jälkeen päätyi Hämeenlinnaan kauniille paikalle? Sote- ja rakkausveistos oli alun alkaen tähdätty Taidekeskus Salmelaan vapaan työnä. Ja Taidekeskus Salmelaan oltiin yhteydessä Forssasta. Ja he etsivät sitten lottopatsalle, lottaveistokselle tekijän. Ja Taidekeskus Salmelasta sitten suositeltiin minua sinne ja pyydettiin, että voisin lähettää sinne tämmöisen luonnoksen. Ja mä ehdotin heille sitten, että mulla on tämmöinen vapaa työ tulossa Taidekeskus Salmelaan nimeltä Sota ja rakkaus. Silloin se nimi ei vielä ollut kristallisoitunut näin, mutta sanoin, että se on siellä esillä, koska aikataulullisesti tämä Forssan projekti ei sopinut sitten taas mun aikatauluun, niin sanoin, että se voi olla siellä kesän esillä, ja jos se sopii sitten tähän Lotta-hankkeeseen, niin se on käytettävissä ja lunastettavissa sitten kesänäyttelyn jälkeen sieltä. Kyllä, ja sitten näiden vaiheen jälkeen se pöytyi Hämeenlinnaan, mitä mieltä olet siitä? Joo, se oli tietysti yllätys sinänsä. Mä ajattelin, että se voi jo ehkä olla jotenkin arkaa aihetta. Silloin kun mä kuulin, että siitä alettiin puhua sitten lottaveistoksena tai lottapatsana, oikeastaan siitä on paljon puhuttu, niin se vähän yllätti sinänsä, että se oli näinkin kuuma aihe. Niin mä vähän tein vaan siellä omalla verstaalla ihan rauhassa sitä veistosta ja sitten huomasin, että Forssassa alkoi kuohumaan. Sitten mä aloin vähän tarkemmin lukea, että hetkonen, että mä taidan olla jotenkin osallisena tässä asiassa. Ja sitten mä aloin seuraa vähän tätä lehtikirjoittelua ja muuta, että se oli aika vilkasta kyllä. Ja aloitteita tehtiin eri puolilla Suomea, Rovaniemiä ja Helsinkiä myöden. Ja sitten Antti Ahonen täällä Hämeenlinnassa keksi sitten, että koitetaan saada se tänne. Ihme kyllä, hän sai sen veistoksen tänne sitten Hämeenlinnaan. Kyllä. No henkilökohtaisesti, mitä lottien perintö merkitsee sulle? No mä ajattelen isääni, joka on karjalaistaustainen. Hän on Piipurin maalaiskunnista Perojoelta ja he joutuivat lähtemään sieltä. Niin lotathan on tietysti ollut mukana aivan kuulemassa näitä karjalaisia. Että kyllä heillä on ollut suuri merkitys niin kuin meidänkin suvun historiassa. No, koetko, että lottien perintöä vaalitaan tarpeeksi? Tietysti naisten asema sitten ja varsinkin lottajärjestön asema, koska se kiellettiin sodan jälkeen, niin sillä on ollut tavallaan kielteinen vaikutus sitten siihen, että lottia ei ole muistettu siihen niin sellaisella arvolla kuin heille kuuluisi. Että tietysti on hyvä nyt tämmöiset hankkeet ja tämä muistutus lottien niin arvokkaasta työstä, niin kyllähän se on tärkeää. Lotta veistos päätyi Hämeenlinnaan monen vaiheen kautta. Mitä se merkitsee Hämeenlinnan kaupungille? Lotat ja nimenomaan eläinlääkintälotat on ollut keskeinen osa Hämeenlinnan historiaa. Ja sitä kautta on ihan luontevaa, että Hämeenlinnan historiallisiin kaupunkiin tuo veistos päätyy. Mulle henkilökohtaisesti se on myös hyvin tärkeä asia historiassa ja tavallaan julkisella taiteella. Miten se näkyy, niin sillä on tosi iso merkitys, että me muistetaan niitä tapahtumia. Ja se on, ajattelisin, että se on myöskin symboli yleensäkin naisten tekemästä työstä meidän isänmaan eteen ja hyväksi. Kyllä. Mainitsitte julkisen taiteen. Miten tämä patsas sopii Hämeenlinnan julkisen taiteen kokoelmaan? Se sopii erinomaisen hyvin. Meillä on hyvin moninaista tainetta eri aikakausilta, eri on esittävää tainetta, symbolista tainetta ja nimenomaan nämä meidän julkiset ulkotiloissa olevat patsaat on itse asiassa aika keskeisessä roolissa. Me pystytään Suomen historiaa oikeastaan tarkastelemaan tämmöisellä patsaskävelyllä. Ja täytyy sanoa, että tämä kaunis lottapatsas niin hyvin täydentää sitä kokonaisuutta.
ja nimenomaan noin keskeisellä paikalla. Mä oon tosi iloinen siitä. Kyllä. No naisjohtajana, miten näette tämän Lotta Veistoksen ja Lotta Teeman tasa-arvotekona? No se on ilman muuta myös sitä. Meillä on edelleenkin, en tiedä tarkkaan lukua, mutta veikkaan, että 90% historiallisesta taiteesta on edelleenkin miesten tekojen kuvaamista. Ja tämä Lotta Patsas on ehkä sitten esimerkki myös siitä, että kyllä naisetkin on oman roolinsa hoitaneet. Ja se on ihan yhtä tärkeä kuin miesten. Ei varmaan sen tärkeämpi, mutta yhtä tärkeä. Molempia tarvitaan. Kyllä. No sivusitte tuossa jo vähän, mutta mitä Lotta-perinne merkitsee henkilökohtaisesti teille? Mun isoäitini lähti 17-vuotiaana rintamalle Lottana toimimaan ja halusi tehdä jo niin nuorena tekoja isänmaan hyväksi. Ja kyllä se on semmoinen niin kuin tosi merkittävä asia. Ihan senkin takia, että sieltä rintamalta löytyi myös sitten komea kapteeni. Minäkin tavallaan olen sitten alkuunisaarmaa. Henkilökohtaisesti monella tasolla tärkeä asia. Helsingissä istunut koulussa silloin, kun talvisota syttyi ja siitä lähdettiin sitten ulos, kun rehtori tempasi ovet auki ja sanoi, että nyt on sota, että nyt pitää lähteä. Ja heti meidän koulun lähellä oli ilmatorjuntapatteristoja ja venäläiset koneet oli päällä pommittamassa. Mutta juuri sen tähden sanoisin, että yhtään paniikkia ei syntynyt. Koko päivänä ei kukaan itkenyt, vaikka me oltiin lumessa, maattiin siellä metsässä ja nähtiin päällä venäläiset koneet, jotka pommittivat ja sitten meidän ilmatorjunta ja hävittäjät oli siellä kanssa ja eikä tiedetty kotoa nyt sitten mitään. Odotettiin, että koska ehkä äiti tulisi hakemaan meitä sieltä. Ja sen tähden nimenomaan, että siihen aikaan me oltiin jo monta vuotta oltu, jokainen oli ollut partiossa, kuulunut partioon ja sitten tai lottiin tai molempiin ja pojat oli suojeluskunnassa. Eli me osattiin toimia yhteisönä silloin jo. Ja se on erittäin tärkeää mun mielestä se, että pärjättiin kotirintamalla ja pojathan meni sitten jo, valehteli vähän vuosia ja meni liian aikaisin rintamallekin ja valitettavasti hyvin usein tuli sitten arkussa takaisin kotiin niin myöhempinä vuosina, niin juuri se, että me oltiin valmiita toimimaan yhteisöön. Ja sen tähden mä juuri tätä Lotta-perinnettäkin haluaisin, että mihin on hävinnyt meiltä nuoriso. Se ei ole mitään perinnettä, jos ei meillä ole kasvamassa uusi nuoriso sieltä. Ja eikä kukaan syrjäytyisi nykyään, jos oppisi toimimaan joukossa ja saisi jotain suurta. Ja se, että ikinä usko kuinka äärettömän suuri isänmaan rakkaus siitä syntyi, että sitä niin kuin fyysisesti rakastettiin Suomen maata niin kovasti, että oli valmis tekemään mitä vaan sen edestä. Eikä koskaan väsyttänyt, mutta tehtiin ihan älyttömästi töitä. Ja meillähän oli nuorten talkoot ja kaikki, että meidän pitikin tehdä töitä, eikä kukaan kysynyt, että minkä ikäinen sä olet. Me oltiin yhtäkkiä vaan vastuullisia aikuisia. Me hypättiin sen huolettoman nuoruuden yli. Sitä mä oon naurannutkin, että kiva näin vanhana elää nyt vähän takaisin niitä menetettyjä vuosia. No te olette toiminut Lotta-tyttönä. Joo. Niin koetteko, että Lotta-perinnettä arvostetaan tarpeeksi nykyään? No mun mielestä se on vielä liian nimenomaan juuri nuorison keskuudessa, kun he on niin kaukana sodasta. Se, joka meidän jälkeen tuli, se sukupolvi, esimerkiksi meidän lapset, niin ne sai ehkä vähän liiankin paljon kuulla siitä, niin ne niin kuin kyllästyi ensin. Ja nyt sitten olisi sen aika sen takia, että tulisi tämä isänmaa käsite ja kaikki tulisi lähemmäs, jos ne saisi olla enemmän. Että nyt äkkiä pitäisi pistää kaikki pääpaino sille, että
nyt uudelleen, nyt ei tarvitse enää okkuroida tuonne itäänpäin. Mä oon niin suora sanonen, että minä sanon, mitä mä ajattelen. Mitä terveisiä teillä olisi nyt tuleville sukupolville? Ei mitään muuta kuin mukaan toimintaan. Ja meidän velvollisuus on järjestää niin, että me kasvatamme sieltä uusia lottia ja suojeluskuntapoikia. Silloin ne on varmiita sitten astumaan yhteisönä sitten auttamaan kanssa. Kun eihän tarvitse ajatella, että on pelkästään sotaa varten, vaan jos mitä tahansa sattuu ja tarvitaan niin kuin valmista joukkoa. Ja mä olen sanonutkin, että on erittäin suuri vahinko, että nuo toiset Pohjoismaat, joihin on perustettu lotat meidän mallin mukaan aikoinaan, niin ne on nyt mennyt meidän ohi. Siellä toimii lotat ihan nuoresta pitäen. Ja siellä on valmiita joukkoja sitten ja yhteisöjä, jotka tarvitaan. Esimerkiksi Norjassa sattuu maanvyörymiä ja kaikkia tuommoisia, niin on heti joku porukka pistää. Ja nyt sitten nykyään, ettei tarvitse niin kuin olla, että ajatellaan, että mennään sotimaan tuonne metsiin. Nyt on varmasti, jos tulee hankaluuksia, niin ne on kybersotia ja ne on vaikka mitä. Niin naiset on niin koulutettuja eri aloille nykyään, että mun mielestä naiset pitäisi ottaa mukaan lottaperinteeseen sen mukaan, mihinkä he ovat valmistuneet esimerkiksi minkä ammattiin. Ja käyttää niitä ammatillisia tietoja hyväksi. Oli se sitten lääkinnällistä tai kyyperiä tai mitä tahansa. Nyt puhutaan hirveän paljon siitä, että kuinka ne syrjäytyy nämä nuoret. Ei meidän aikana syrjäytynyt kukaan. Jokainen oli. Ei kysytty mistä puolueesta sä oot, eikä kysytty mistä sä oot. Kaikki teki yhdessä. Vaan, ja se oli mukavaa. Ketään ei jätetty yksin. Mitä ajattelette, että arvostetaanko lottaperinnettä nykyään tarpeeksi? Luulen, että aika suuri joukko suomalaisista arvostaa lottaperinnetyötä, mutta sitten on kyllä semmoinenkin joukko, joka ajattelee, että miksi enää puhutaan lotista tai sota-ajasta, kun se on ollut ja mennyttä, mutta itse olen sitä mieltä, että perinnettä tehdään ja lottien työstä kerrotaan tuleville sukupolville niin paljon kuin mahdollista. Yksihän tällainen konkreettinen esimerkki tällä hetkellä on toi sote- ja rakkausveistos, joka on tällä hetkellä Hämeenlinnassa. Ja mitä ajattelette siitä, että se on nimenomaan täällä meillä Hämeenlinnassa? Minusta on hienoa, että se löysi sijoituspaikkansa. Kun silloin 2018 muistaakseni tuli Salmelaan ja Salmelan toimitusjohtaja pyysi sitten minua pitämään sen paljastuspuheen siellä ja olin pitämässä ja ensimmäisen kerran näin sen patsaan, niin minusta se oli aivan ihana, kerta kaikkiaan ihana. Ja silloin osasin ajatella, että lotat tekivät vapaaehtoistyötä niin kuin monet muut naisjärjestöt Suomessa vaaran aikana, mutta myös ne Suomen hevoset tekivät vapaaehtoistyötä ja niitä oli siellä muistaakseni yli 7000 ja kuinka nöyrästi ne palvelivat sitten kaikkia niitä tarpeita, missä kuljetuksessa niitä hevosia tarvittiin. Mä olin tosi ihastunut siihen ja aika huolissani siitä, kun tuli se Forssan sekasotku ja kirjoitin pari kertaa Forssa-lehteen vastauksenkin tämän ihmisen kirjoituksiin, joka sitä vastusti ja olin surullinen, että se ei sinne mennyt, mutta aina parempi. Hämeenlinna on isompi kaupunki ja täällä käy paljon turisteja, kun tämä on kaunis kaupunki kesällä ja uskon, että täällä yhä useammat ihmiset näkevät sen patsaan. Lottia on tällä hetkellä arviolta elossa noin 6-6500. Ja nythän me olemme muuttamassa Lottaperinteen liiton sääntöjä sillä tavalla, että me löytäisimme itsellemme tämmöisen
maanpuolustustyön, kokonaismaanpuolustuksen alalta ja sääntöjä muutetaan niin kuin maanpuolustukselliseen suuntaan enemmän. Ja se johtuu siitä, että kun vuonna 1992 perustettiin Lottaperheen liitto, niin nämä rintamalotat, jotka olivat perustamassa sitä, he olisivat halunneet perustaa silloin Lottajärjestön. Mutta se ei ollut poliittisesti varmaan mahdollista, koska yhdistysrekisteri sanoi, että se nimi ei käy ja ilmoitti, että jos perustatte Lottaperhejärjestön, niin se sopii. Ja koska naiset halusivat, että tätä lottatyötä kuitenkin tavalla tai toisella viedään seuraaville sukupolville ja kerrotaan siitä, niin he suostuivat sitten tähän Lottaperhe-nimeen ja sillä tavalla se tuli perustetuksi. Ja me yritämme nyt uudelleen sitten, että me saisimme niin kuin enemmän tätä maanpuolustuksellista työtä myös näkyviin, unohtamatta Lottaperhe-työtä koskaan. Se on meille kyllä luissa ja ytimissä kirjoitettu, että me pidämme siitä. Matti Ahonen, olette olleet aika paljon mukana ja tärkein syy sille, minkä takia ollaan saatu tämä sote- ja rakkausveistos Hämeenlinnaan. Mitä ajatuksia se herättää, että se on vihdoin täällä? Olihan se todella upeaa, että saatiin Hämeenlinnaan tämä sote- ja rakkausveistos eläinlääkintä Lotan patsas. Siinä oli monta vaihetta. Siinä oli monta vaihetta ja siinä oli välillä sellaista turbulenssiakin ja näytti siltä, että mitenköhän hanke saadaan maaliin. Mä aikanaan silloin, kun Forssassa paikallinen Lottaperhe-yhdistyksen osasto, jota johti Lotta Saarenmaa, ja sitten paikallinen Lions, kun puuhasivat Lottapatsasta tänne Forssaan, niin seurasin hyvin läheltä sitä tilannetta ja olin kovin surullinen silloin, kun tästä tulikin poliittista vastakkainasettelua. Kun mä itse ajattelen sillä tavalla, että sotavuosien naisten työ on meidän kaikkien suomalaisten yhteinen asia. Et mun mielestä mä koen, että veteraaneja nykyään jo arvostetaan ja kunnioitetaan laajalti ja joka kunnasta löytyy veteraaneille muistomerkkejä ja muuta, mutta kaikkia sotasukupolviemme naisia ja erityisesti Lottia mielestäni ei ole vieläkään muistettu tarpeeksi, eikä arvostettu tarpeeksi, eikä puhuttu asioista tarpeeksi oikealla nimillä. Ja mun mielestä menneisyyden tunteminen on tärkeä avain tulevaisuuden ymmärtämiseen. Ja tämä Lotta-kysymys on silläkin hyvin lähellä, että monia omia lähisukulaisia niin toimii joko Lottana tai sitten muissa naisten avustavissa töissä sotavuosinamme. Ja se on tärkeää, että me muistetaan kaikki, että joka kolmas sotien aikana rivissä ollut oli nainen. Joka kolmas. Meillä oli koko maailman korkein mobilisaatioaste naisille. Ja naiset pelastivat Suomen itsenäisyyden. Naiset pelastivat. Se oli kaksi kertaa niin hiuskaravan varassa silloin talvisodan lopulla ja jatkosodan lopulla, että ilman naisia ihan varmasti voidaan sanoa, että kohtalo olisi ollut synkempi. Ja mun mielestä on hirveän tärkeää arvostaa ja muistaa sotavuosien naisia. Ja mä olen todella iloinen, että lopulta sitten tämän hienon Lotta-aiheisen sote- ja rakkausveistoksen kodiksi tuli Hämeenlinna. Ja Hämeenlinnan kaupunki kaiken tämän keskustelun jälkeen niin osoitti hyvin hienon paikan tälle patsaalle. Mehän alun perin tein tästä kaupunkivaltuustoaloitteen, niitähän oli monissa kunnissa, ihan Helsingistä, Rovaniemellä ja niin edespäin, mutta ainoa paikka, missä me saatiin sitä selkeästi valtuuston enemmistö allekirjoittamaan tämä aloite, ja aloite todella näytti, että se voi johtaa tuloksiin, oli täällä. Täälläkin tietysti sitten haasteena oli se, että kun Suomen kaupungeilla rahat on tiukassa, eikä kaupungin taloudessa ole sellaista momenttia, mistä voitaisiin tällaista julkista taidetta niin kuin, vähän niin kuin, joka tulee ikään kuin uutena asiana rahoittaa, niin sen takia me sitten kerättiin tämä kansalaiskeräys, eli meillä oli joukkorahoitus tässä. Lottapatsas Hämeenlinnan valtuuskuntayhdistys perustettiin tätä varten ja käytettiin muun muassa netissä olevaa mesenaattialustaa ja tuli paljon nimenomaan vastikkeellista joukkorahoitusta, mitä saatiin mukaan luettuna sitten muutamilta merkittäviltä valtakunnallisilta järjestöiltä, kuten Lottasväen säätiöltä ja Suomen Lottaperheen liitolta ja Karjalan liitolta ja Suomalaisuuden liitolta saatiin
saatiin tukea tähän. Ja sitten paljon ihan yksityishenkilöiltä, yrityksiltä ja muun muassa sotilasperinne, lottaperinne ja maanpuolustusyhdistyksiltä saatiin tukea. Ja kaikkien näiden vaiheiden jälkeen sitten kuitenkin loppujen lopuksi melko nopeasti, eli valtuustoaloitteesta lähes tasan vuoden päästä, niin saatiin juhlia sitä, että tämä Sota ja rakkausveistos oli paikallaan Hämeenlinnassa ja upealla paikalla. Upea ja historiallinen paikka siinä kumppanuustalon vieressä. Et kaiken tämän jälkeen niin olen kyllä kovin kiitollinen kaikille, jotka tässä on auttaneet. Kyllä. No koetteko, että lottaperinnettä arvostetaan tarpeeksi ja jos ei, niin mitä sen eteen voisi tehdä? Mun nähdäkseni, mä oon sanonut tämän aikaisemminkin useammassa yhteydessä ja oon yhä samaa mieltä, että mun mielestä lotat ansaitsis patsaa joka ikiseen Suomen kuntaan. Ja mä oon iloinen siitä, että lottaperinnettäkin arvostetaan enemmän kuin ehkä joskus ja asioista puhutaan enemmän ja se on tärkeää. Meillä on vielä Suomen historiaa tärkeää. On tärkeää, että me kaikki tiedetään, minkä takia saadaan elää vapaassa maassa, saadaan elää demokratiassa ja itsenäisessä maassa. Ja tässä työssä lotilla on ollut valtavan keskeinen, aivan ratkaiseva rooli ja meidän kaikkien pitää olla sitä kiitollisia. Sanon, että vieläkin enemmän on tärkeää puhua lotista ja kunnioittaa heidän tärkeää työtä.